Moi! Moi! Sori, me vähän myöhässä. Meillä oli pesukoneen kanssa pieniä erimielisyyksiä, että milloin se lopettaa ohjelmansa. Karjuin sinne siinä viimeisiä minuutteja. Okei. Mitä sulle kuuluu? No mitäs tässä? Kisakausi rupeaa alkaa. Ja tässä on vissiin Vuokatissa, meillä on karsintakisat, niin te olette siinä viivalla mukana. Juu, kyllä tää nuorten tulee kanssa siihen nyt. Meillä on sitten leiri sen jälkeen. Tullaan tänne valmiiksi. Joo, se onkin hyvä mittari. Siinä on paljon ulkomaalaisia kovia vastuksia myös viivalla. Juu, mä oon kuullut, että tsekit ja valko-venäläiset vissiin ainakin tulee. Joo. No miten teillä muuten on? Me on kuullut tosi paljon hyvää täältä. Täällä on mennyt hommat eteenpäin ja teillä homma toimii ja harjoitukset pyörii hyvin. Juu, kyllä. En tiedä. Paha sanoa, kun en ole silloin itse ollut, kun ne ei ole ollut hyvin, mutta meillä onkin nyt tosi hyvä valmennus täällä. Ja se on hyvä, kun se on niinku liiton ryhmien kanssa sama valmentaja nuorten ryhmässä ja täällä, että tuntee tyyppiä ja ne niinku tietää, että miten meille kuuluu, niin se on helpompaa. Ehkä niissä reeneissä se ymmärtää vähän paremmin, miten me menee. On kyllä muutenkin tosi paljon tullut niinku hyvää tänne, että tullut päivällisruokailua lukiolaisille ja tietysti nämä olosuhteet on parantunut koko ajan. Joo. No kyllä se muistaa omilta ajoilta, että se oli se arjen hallinta ja semmoinen oli aika haastava, niin kyllähän tuo ruokailu tietenkin auttaa jo siihen, että sitä harjoittelua pystyy niinku tekemään tasapainoisemmin. Juu. Ja toki sitten, että kun on ryhmävalmentaja sama, niin sitten sitä rytmitystä tulee ehkä siihen harjoitukseen vähän helpommin, että ei tarvi taistella sitten niinku aina jotakuta vastaan. Joo, meillä noi niinku rytmitykset tehdään just MM-ryhmän niinku sen leirityksen mukaan, että palauttavat viikot tulee sen jälkeen tai niinku miten nyt se on järkevää tehdä. Ja toki sitten varmasti tuo ensilumen latuhan tainnut olla taas hyvässä kunnossa. On joo, se on nyt tänä talvena varsinkin kun tuli vähän aikaisemmin kylmä, vaikka nyt ei nyt ole niin kauhean kylmä, mutta se on ollut tosi hyvässä kunnossa ainakin nämä vuodet mitä mä nyt on täällä ollut. Okei, no se kuulostaa tosi hyvältä. Mitäkös sulla tällä kaudella, mitkä sinun isoimmat kisat tai isoin tavoite on? No kyllä se tavoite on siellä nuorten MM-kisoissa, mutta katsotaan nyt miten noin viikonlopun kisat menee, että mitä sitten muuta tulee. No, voitaisko me tavata jopa maailmancupissa? No, saa nähdä. Joo. No, mutta varmasti tärkeintä onkin, että vielä keskittyy siihen, tällä on hyvät olosuhteet harjoitella ja sitä ympärivuotista kehittymistä ajatella. Niin pikku askelia. Jos ei tänä vuonna, niin sitten ehkä ensi vuonna tai muutaman vuoden päästä. Joo. No, onko sulla jotain vinkkejä tälleen, kun mä oon nykyinen lukiolainen ja sä oot entinen lukiolainen? No, varmaan aika paljon siihen niin kuin arjen hallintaan ja siihen kokonaisuuden hallintaan, että ymmärtää, että mistä kaikesta se urheilu ja huipputulos koostuu. Että teillä on hyvä tiimi nyt tässä ja te opitte harjoittelemaan ja teette paljon töitä, niin sitten tavallaan että se kokonaisuus pysyy kasassa. Ja että se kokonaisuus pysyy kasassa myös siinä vaiheessa, kun se tukitiimi ehkä vähän vähenee sen lukion jälkeen. Tiedät, toki nyt on hyviä kuvioita tässä liikenteessä, että sehän voi olla, että jollakulla niin se ura ja se ympäristö ei sitten sen lukion jälkeen vaihdukaan. Sehän se on niin kuin kuitenkin hienona tavoitteena siellä, mutta että ymmärtää, että pystyy käyttämään ne olosuhteet, mitkä tässä on, ja sitten toisaalta ottaa kuitenkin itse sen vastuun, että se itse olet siitä vastuussa, että mitä sulle käy. Joo, on kyllä huomannut, kun muutti tänne, niin pitää ottaa itse paljon enemmän vastuuta ihan niin kuin kaikesta. Saa tosi paljon kommenttia siitä, että on aikuistunut. Ja hyvin se menee, hyvältä se on vaikuttanut ja me kyllä luotetaan teihin.